Muuten, Poju. No? Herätitkö Appelsiinin, Karrin, Purtin ja Vilin? En mä ehtinyt. Mitä sinä teet? Tää on vähän liukas. Selvä. No, minä käyn sitten herättämässä heidät. Herätys! Aamupalalle! Okei. Poju, sitten kun tulen keittiöön, kerrotko sen unesi? Okei, jos mä muistan sen enää. Selvä. Herätys! Appelsiini! En mä halua herätä. Onko pakko? Kyllä, tule alas sängystä ja aamupalalle. Okei. Ja voit jättää tuon yöpukusi. Tai no, ei se ole yöpukusi. Unohdit eilen illalla sen päällesi. Ai jaa, kiva. No niin, herätyspojat. Okei. Purtti. Joo. Hyvä, ja nyt aamupalalle. Sinä voit Karri ottaa siitä kaakaota, patonkia ja lihaa. Okei. Ja sinä olet varmaan jo syönyt, Topias. Joo. Niin, meks mä nyt vaikka johonkin? Voisit mennä herättämään vaikka Sissin. Selvä. Milla, oletko kohta syönyt? Joo, oota hetki. No niin. Mä menen vaikka leikkiä kiiltohauvan kaa tai sitten mä menen tanssiin. Onko teillä ensi viikolla jotain kokeita koulussa? No ei meillä oo. Muistatko kun lupasin, että menemme uimahalliin, jos saat 9,5, 10 miinus tai 10 siitä matikan kokeesta? Joo. Katsoin, tai opettaja kertoi minulle, että olet saanut siitä 10 miinuksen, joten menemme uimahalliin. Voit ottaa 3 meidän perheestämme mukaan sinne. Jee. Onko väliä, onko ne lapsia tai aikuisia? Niin kuin esimerkiksi Hanna ja Kaapo on jo aikuisia. No voithan sinä heidätkin ottaa. Jee. Mä menen mun huoneeseen miettimään. Sinulla ei ole huonetta. No sinne, missä mä yleensä oon. No menen miettimään. Niin siis se mun uni oli sellainen, että ensin me oltiin huvipuistossa ja sitten me mentiin johonkin laitteeseen ja jotain muuta. Selvä. En mä muista siitä enää. Mä kerron sitä päivällä, jos mä muistan. Selvä. Muuten mä söin sit jo. Hyvä on. Minäkin voisin ottaa vähän aamupalaa. Isä, äiti. No mitäs meidän kultaselle kuuluu? Samanlaista kuin ennenkin, eli hyvää.
Selvä. Onko tässä minulle muroja? No voit sinä niitä ottaa. Joku on jättänyt minulle hyvin vähän muroja. Siinä on vieressä muropaketti, josta voit ottaa lisää. Ai niinpä se onkin. Upsi. Onko siellä muroja? Joo, kyllä on äiti. Kiva. Maistapas hiukan, Benjamin. Se oli pitkä lenkki. No, montas kilometriä juoksit? No, 2 kilsaa. Olet aika nopea. Joo, mä haluan olla maastojuoksuissa. Ai, onko teillä tulossa maastojuoksut? En tiennytkään. Mun mielestä sulla on lähetetty viesti. No, en ole nyt vähän aikaan käynyt tietokoneella, sillä joku aina pelailee sillä. Selvä. Äiti, mä päätin jo, ketä mä otan uimahalliin mukaan. No, ketä sinä ajattelit ottaa? Mä otan Leon ja appelsiinin ja sinin. Appelsiini, Leo ja Sini. Joo. Selvä. No. Olen kohta syönyt. Niin lähdetäänkö jo tänään? Joo. Otaks mä eväät mukaan vai mitä? No voit sinä ottaa eväät. Ota vaikka omenaa ja trippiä ja jotain tuollaista. Mä voin auttaa valitsemaan mahdollisimman terveelliset omenat. Mä tunnistan. Selvä. Okei. Tuolla on omenaa. Okei. Onko jääkaappissa trippejä? En ole ihan varma. Okei.